kuitenkaan haalaria. Kyykisty haalarin eteen ja kutsu koiraa kuuluvalla äänellä. Hurmaa, tule! Tule! Kutsu jatkuvasti. Tule! Pian! Ai! Tule reippaasti, Kyykki. Hurmaa! Tule! Kurkki! Tule! Sit saat vaikka kääntyä vähän koiraa päinkin ja koitat houkutella sitä miten vaan saisit. Sä oot vaikka niinku... Tuu katsomaan, Hupsu. Tule! Elä ole höpö! No ole ihan höpsö vaan. Tule vaan. Tule reippaasti. Tule! On vaan. Kyllä on jännä. Voihan kääntyä koiraan ja katsella tänne houkutella. Tule vaan. Sulla on silmät ihan selällä. No hittolainen. Nyt meni pasmat sekasin pienelle. Tuu vaan. Tule. Hienosti. Hyvä. Tuu vaan. Houkutella se niin, että se Noin, Ja kehut oikein. Kyllä liattiin pientä. voit ihan sitä viritellä ja rauhoitella. Niin. Sitten saatte tulla pois sieltä.